peli ilman, niin kyllä se juoksee okei. Vähän niinku Janne. No se on ehkä jollain tasolla eri asia, mutta lähinnä tarkoitin noita niinku random ihmisiä, jotka nyt on vaan tarttunut johonkin kaverilista. Janne. Isn't that like a bit mean? Might be. Mä ajattelin, Venatko? niin kun meillä on joku, tai siis joku 4. pelaaja. Ja ennen kuin me ollaan kaikki ehditty pääsettäis overkillin läpi, niin ihan vitun turha mennä ripeilemään Death Visionissa, mä otin overkillin tossa. Joo, venatkaa mä saada vielä pikkus. Venatkaa. Sen sijaan mä oon alkanut harkita, että pitäisikö mun hankkia joku build Death Vision. Ennen kuin me ollaan kaikki ehditty pääsettäis overkillin läpi, niin ihan vitun turha mennä ripeilemään Death Visionissa, mä otin overkillin tossa. Joo, venatkaa mä saada. Niinku siis Lauri build. Sen sijaan mä oon alkanut harkita, että pitäisikö mun hankkia joku build Death Vision. Ennen kuin me ollaan kaikki ehditty pääsettäis overkillin. Ja Eliasokin on Booster Mask ripeilemään Death Visionissa, mä otin overkillin tossa. Joo, meni vähän aikaa. Yllättävän hirveä hässäkkä syntyi, kun toi striimi rupesi heittää kaksinkertaisella muolalla kaikkea, mitä te sanotte, sillä että se lähti vaan luuppaa ympäri. No, Niin, mitä sä sanoit? Vähän. Mitä sä sanoit silloin aikaa? Lähinnä puhuin siitä, että pitäisiköhän mun rakentaa itselleni joku pukubildi Deathwish-lauriin ja että sunkin on Rooster Mask. Joo, kyllä Roostermaski olisi ehkä. Onko se valmiina vai ihan? Oh. Mut hei, en mä yhtään slottia jäljellä. No mä otan se kohta. Tehdään aika. Joo. Kyllä mä sen ehdin hakea. So, pre-planningia täälläkin. Kyllä. Ja soundtrack, mikä juttu tää nyt olevina. No se on uusi musiikkijuttu. Aha, onks tää siis niinku Steam vai ei? Ei. Ei se on tämän pelin. Joo. Ja mitäs muuta? Sulla on Miami. Mulla peli on. Niin. Sit sulla on vitusti melee weaponit. Cool. Jos sä oot peruspeisis mailla, niin siinä on achievementti, että tapaa Oho. 50 tuumia. Mut mulla on sitä DLC, DLC. Mulla on vaan ne. Oliks ne semmosia itemet? No siis tähän tarvii DLC vielä sen lisäksi. Pitääks täällä tehdä jotain täällä pre-planning? Mä just mietin, etikö täältä ihan jotain. Ainakin täältä saa droppia. Otetaan Ilja puuhun istumaan. Joku kävi äsken mun kämpässä. Onks näin? Mitä? Jep, näin on. Joku siis kävi äsken sun kämpässä. Jep. Aivan. Toivon, että se on Aleksi, koska sillä on alla. Joo, no, niin minäkin. Ehkä se on Bobi sulle kertoa sulle, että Aleksi on kuollut. Ei tietenkään Bobin käden kautta. En tiedä, hallitsee kyllä sen sillä. No jostain syystä se usein ei ole ihan kauhean vaikea. Mitäs mä plänään tuon? En tiedä, mä laitoin noita väkevään minne sattuu ja sit... Näkyis. Motelli. Yes. Tää näyttää ihan vitusti sieltä näistä, että missä ollaan Hitmanissa. Katsotaan. We're doing this for Hoxton. Selvä. And Cox. Joo. Pitäisikö mun ottaa medic packetista teillä aamuksi? Joo.
Ok, olen valmis. Joo. Joo, mä tässä mietin, pitäisikö mun kuumattua tästä äskeisestä. Ai Koksesta vai Hawkstonista? Vai Ei siitä, vaan että kuoli siitä. sun kämpäs. Jep. Nää. Otat jonkun pesismailla siihen vielä. Jo. Siinähän se menee pelin lomassa. Samalla fiiliksellä jatkat. 180 astetta pesismailaa sit. Ja sit se onkin Alex. Jep. Joo, mä vähän tulin siihen tulokseen, että Se on Alex. tätä ei voi tehdä. Mä en yhtään ihmettele, jos kyseessä on Hotline Miami. No, niin no sekin, mutta siis sillä me kyllä kokeiltiin, että mitä jos tulisi silleen hyvän tahtoisesti paikalla. Ei Siis ollut. hyvän tahtoisesti. Sitten täällä on Metalabra yhdessä paikassa. Niin sisällä lukee, että stealth optionissa jos. Lop. Niin. Nää skinit näillä jäbillä on samoin kuin se Hotline. Valkoisia pukumia. Niin. Ai saatana. Toteutu. Mä oon Ei siinä. mitään hätää. Ei mitään hätää, mä vaan räjähdin. Joo. Yes. Tässä on joku poster. Tänne voi tunkea tavaraa. Kokata. Siinä on kokousohjeet tänne. Niinpä näköis olla hienosti tehty. Ensin menee toi korkea juttu, sen jälkeen caustic soda ja sen jälkeen kloriidi mun mielestä. Paintil. Luukku on täällä. Luukku on täällä. Mikä vitu luukku? Luukku. Niin on. Savun poistoluukku. Luukku on iso juttu. Mä nyt kyllä olen laudallekin, kun en mitään tiedä. Ehkä se tulee sitten siinä Deathwish. No, kun noin niitä laitetaan, että jos sä tykkäät niistä, niin sit sä voit laittaa niitä. Ja pretty much Deathwissillähän niitä ei ole tarvittu. Niin, mutta se ei ole kauheasti tällaisia paikkoja, niin pitäisi mennä chillailemaan se ikkunassa. Mä kävin kaikki alhaalla läpi luulmassa. Näitä bensakanistereja ei voi nostaa valmiiksi. Meta tuli näistä täällä. Joo, älä kaa randomisti, mä laitoin sinne jo yhden aineksi. Meni jo. Eikä mä... Mun mielestä on hauskaa, että ei tarvitse ottaa jotain vitun Bane. Hei, ihan vitusti cashia pöydällä. Jep. Siis täältä on ihan vitusti massia tästä tehtävästä, sä jos tekee kaiken mahdollisen. Kun toi kokkaaminen ei oo mitenkään pakollista, se on täysin vapaaehtoista toimintaa. Mikä vittu? Komissaan! Oot sä kovin perillä siitä juonesta, mikä siinä pelissä Hotlinessa? No itse on kyllä kauhea. Mulla on sakkurat. Joo mäkään, se on nimittäin ihan saatana epäselvä se peli kyllä. Niin on. Ai, no ei sattunut. Sorkautaa tarvitsee tässä ekas päivässä. No ja se ei olekaan siis tässä se kaasukanisteri, vaan tänne pitää tuoda jotain. Ei kun pitää löytää näitä. No mä oon täällä. Ollaan meidän autojen poltis vai? Tuu tän, Joo. tuolla on yksi mun. Joo, nyt poltetaan auto. Se on vanha afrikkalainen tapa. Aivan. Näkeekö joku muu se juttu, kun Koreassa oli ollut mielenosoituksia? Ne ei ollut rikkonut yhtään mitään, ne oli vielä kaiken lisäksi kerännyt niiden roskat lähtiessä. Vittu, Kaunis mielenosoitus. Tosiaan kansi aloittaa niistä kauemmaisista autoista, mutta se on niin vaikea, että meillä on tuossa vain overkill. Tää sniperi on ihan toimiva muutenkin. Mä vaan pystyn pikkaamaan niitä, kun ne juoksee tähän suuntaan. Sitten mä luulen, että yksi auto pitäisi vielä hakea. Joo, mä koitan just hankkia semmoista, mutta mun kimppuu hyökätä. Joo, mä hoidin. No komatkin mulkat. Jep, nyt löytyy. Mutta aika oikeesti ihan siisti tehtävä, kun tässä on niinku
paljon tommoista valinnanvaraa, mitä sä voit tehdä. Just toi, että jos tulee tylsää, niin sit vaan kokkaamaan, mutta ei pakko, jos ei halua. Ai. Sä on taser ja kaikki kuulit. Voisiko joku ampua? Se oli piilus. Joo, Mut vois kans ottaa ylös. mä tuun pojat sinne alasta jolloin. Joo. Jos nuorena Mä otan ensin taas, että meidän pitäis hakea noit C4. Shieldia voi tapaa niin, että hyppää niiden päälle ja tuolla. C4, missä ne on? Joo, ne on täällä autolla. Niin meillä on semmoinen paluu Snippu tulevaisuuteen autota. Joo, mä tosiaan mielellään aloitin viisiin. Täällä on kuuta, jos sä pystyt tähän juoksemaan. Pleissasi tähän väkin. Aivan. Tai siis ostin siihen väkin, en pleissannut mitään. Okei, eli... Okei. Lisää snippuja. Missä vitus päivä? Joo, ne on vähän huonoja snippuja, kun ne on laserit, kun sä oot kyllä snippuja. Nimenomaan ne on huonoja snippuja. Ne on amatöörisnipereitä. Mut tässä tehtävässä kyllä se olee kantteja Hei, tää auto. Cool. Se voi avaa kaikki luukut, kokeilla suotava konepeli ja ovet. Oh yeah. Jep. So cool. So needless. Niin, nimenomaan. Mut joo, tässä kantteja kyllä se olee kokkaa, jos vaan jaksaa, kun tosta yhdestä väkistä saa 1,3 miljoonaa. Oh. Mä en vaan niitä aineita vieläkään löytänyt yhtä. En mäkään. Kerran löysin, tai se löysit mulle kerran jotain aineita. Silloinkaan mä en nähnyt, missä ne on. Joku flash. Niin siis niitä on se hotellihuoneessa ainakin, missä on kokkauspaikka. Niin niissä laatikoissa on jonkin verran, mutta niissä ei ole paljon kyllä. Joo, mä oon vähän katsellut muualle. Ei Mitäs me nyt niinku, me ollaan täällä niinku vaan paskamassa kaikki mahdollinen. Tai mä katsoin, että saa sanoa tällä hetkellä C4 niinku bensa-asemaa. Joo, räjähtää ihan kohta. Joo, eikä tästä mitään hirveän hyvää seuraa. Tuohon sit kuolee, jos jää sinne. Joo, makes sense. Toivottavasti se ei tullut yllätyksen kenellekään. I fucking kill you for this. Kuulosti muuten ihan siltä. No joo, Cloaker. Joo, juuri. Onks Vladi vihanen meille vai onks niitä varaa kahteen erilaisen venäläisen näyttelyyn? Vladi on ukrainalainen. Tää on venäläinen. Joo, mutta eikö se ole käytännössä Venäjä? Ukraina on Venäjä. Terveisin puut. Voi olla 2015. Jep. Ei vielä tänä vuonna. No scope headshot. Mä koitan kokkaan lisää meitä. Täällä on Claudit ja Caustic Sodat jollekin, mutta mä en löydä muriadikin acidiana. Joo, eli sä oot sit yksin. Älä tippu. Joo. Niin tässä on esimerkiksi jotain. Joo, Tossa on Chloridi. Pari pahlaakin kyllä näin, niin se ei ollut shittiä sysä eri huoneessa. Joo, seuraavaksi tää sininen ja sen jälkeen Chloridi. Eli Caustic Soda seuraavaksi. Eli siis laitat sen. Mä laitoin muriadikin acidiana, niin sen takia se on soda. Mut meidän pitäis löytää tosiaan jostain lisää acidia, jos sait kokka.
Ei aavistustakaan, mistä se taas. Joo. Mä löysin maassa. Joo, näissä hotellihuoneissa on tosiaan stereassa aika paljon löydettävä. Joo. Mä karotin maassa, tää on aika hämmentävä. Joo, mä löysin uudestaan. I lost myself, help me. Näitähän sattuu. Pakko kyllä sanoa, että tässä on tosiaan vituilla biisi musiikki. Miksi mulla ei kuulu musiikki? Mä oon kitkenyt ne pois. Jep, mä oon heinyt kuuntelemaan musiikkia. Sä siis otit musiikit pois. Ne on tai niin, ne on jäänyt pois päältä. Laittaa takas. Te vähän niinku redussatte tätä pelaamisnautintoa, kun 90% on mitään syytä. Pitäisikö me viedä nämä metat ja rahat tonne autoon? Kyllä. Joo, mut ei ehkä nyt just. Ai ei, mä tuon ne takas. Siinä on käsittääkseni alkamista ja sitten muu. Just tän mä itse asiassa harkitsin sellaista Inspire-pukubildi. Ja tehtiin täällä eka suunta. Joo. Vaikuttaako juoksentelupainotteiselta? Tää on erittäin juoksentelupainotteinen mappi. Vittu mun sniperointiskillit on mennyt ihan vituiksi, kun oon pelannut FPS. Joo, ne ei sit tuppaa käymään. Ja ruostunut. Ei osu avika. Jos joku jostain muuta käsidiä, niin sitä vois laittaa tonne metan kokkauslaitteeseen. Seläkokkauslaitteesta. Jep. Onko kellään tosiaan mitään tietoa mistä? Mä löysin murjalle käsidi. Ei kyllä oikein. Oot sä Heikuralta kysynyt? En mä tänään eilen juttasin. Kun se on varmaan nukkumassa vielä aika vähän. Nyt siellä on se lintuvaara ja mitä todettu Villerillä ei näköjään vieläkään ole. Jep. Se on kyllä vähän ihme jätkä. Vähän. Mut sillä on mielenkiintoisesti Steamikin täällä. Joo, aina. Heittäisikö joku ammopäkin vaikka tähän lautojen päälle? Lattialla, fuck you. Laitatko se Nanne. Ei se Laitatko se mitään ei oikeastaan. sinne sisään? Joo, mä laitan Reagdikeen, niin se olisi nyt taustiksi soida tässä nurkassa. Sitten, Palaa, mitä helvettiä? eikä pala. Ei siinä vaan koko ajan lähtee tulla. Jep. Sitten se klondi on tässä. Lössi, apua! Joo, ei vielä, mut sit kun tulee se aika. Sieltä tulee taseri jatolla äkille. Bulldozer. Mut ei hätää vaan overkill. Kun legenda kertoo, että Jeesus pelasi overkillin silloin kun se ristiin nautettu. Joo, nyt ottaa kloridin vuoro. No niin, nyt on ihan helvetisti kaikki. No okei, yksi väki kaikille. Onks mahdollista, että tänne spawnaa aina niin monta ingredienttiä, kun paljon meillä on ihmispelaajia? No onhan se nyt mahdollista, mutta... Koska nyt kaikki ainekset oli loppujen lopuksi tässä hotellihuoneessa, sitten viimeksi niitä vaan yhtä erä. Vai oliko niitä kahta? Joo, takas bagit mennään viemään. Carrying mad.
Ja kyllä voin käyttää mun Inspire, että juoksette 20% kovempaa. Voiko joku nappaa muunkin bagin sisään, jos mä pitän tän sinne, missä pitääkin vielä? Joo. Joo, mä vien. Noin. Kyllä ehkä siistiämpää kautta. Jep. Se on ihan vittu hyvä peli, se Hotline Miami kannattaa tyyppää, jos et tullut pelata. Ne kannattaa jo, se on munkin mielestä ihan vittu. Itse asiassa on todennäköisesti paljon parempi peli kuin tää, mut siinä on vaan jotenkin vähemmän ehkä pelattava. Joo, eihän se hirveä pitkä. 2 tulee ihan justi. Jep. Oho, kloppi. Hyppäsin sen niskaan. Tosin leirinä kyllä jostain syystä kertoo, että Almirilla on yli 800 tuntia Hotline Miami pelattu. Cool. Mä ymmärrän, mitä joku saa siihen peliin noin paljon kulutettua, olisi niin vaikea. Jos on ihan paska, niin sitten. Mut se saa kyllä oikeesti tosi huono se, jos se saa noin paljon aikaa kulutettu se. Mulla meni 8 tuntia pelaa se läpi. Mä en oo vielä kerännyt niitä kaikkia kirjaimia. Siinä varmaan menee semmoista. No siinä ketään hetki on, mutta ei siinkään hirveä pitkä sille. Kun periaatteessa sit kun sä saat sen siihen peliin, niin sit sä vaan rollaat sen läpi ja siinä voi tapahtua enää mitään. Noniin, luu aukes. Ai niin, sit ei mennä sinne. Eiku joo, sinne luukkuun meidän pittikin tosiaan mennä. Eikö se hyvä saada flash sen takia? Sitten Counterfeit loop. jep, mut älkää ottako random viivakoode. Okay. Koska mä olin viime kerran, mitä toi pitää oikeasti valikoida. No, No scope headshot. jep. Okei, eli vaan ompullon sorkkarauta. Joo. Oliko tuolla mahdollisesti sorkkarautaa lisää? Joo. Vittu, Mut joo, että tosiaan kun te ette niitä riikkejä ilmeisesti kuuntele kumpikaan, niin tässä on tämmönen Hotline Miami-tyyppinen biisi. Saatana, mä voisin itse asiassa kyllä nyt laittaa musaa, kun on vähän hiljaisempi hetki. Mennään just nyt sisään. No niin, nyt mulla. Mä taisin vielä valita, että niinku samat musiikit kuin hostelut. Kuka teistä host? Mä oon host. En Olle selvitä mitä me otetaan. Foggy Bot. Tämmönen mesta. Pakko ottaa kuvi. Georgetown West End. Joo, toi sama kartta. Tän pelkkää vodkaa toistaiseksi, eli joo. On kontista metalleikkiä. Mä ehkä ymmärrän mitä täällä tapahtuu. Mut älä tosiaan nousta niitä itemeitä, jos siellä ei oo vodkaa. En mä oo tekemässä mitään. Mä katon over. Mä otan tän nurkan, täällä oli vodkaa, älkää muutattako tätä samaa. Mä löysin 2 ainoastaan. 3. No pitäisikö me käydä kokkaan lisää? Siis me etsitään jotain kaveria. Mistä me mennään tokan päivän lahtaa se DJ. Kyllä. Sisällä on poliisi. Tämähän on ihan sama kuin siinä Hotline Miami peruspelissäkin olisi. Oothan sä pelannut sen vissiin läpi, missä oli se vikabossi? No, totta kai joo, mut siis niinku... kun
nää on saanut vissiin jonkun mallisen soiton tai jotain ja nyt me vähän niinku... Mutta me ei tiedä kuka sen soittaa, me tiedetään että siihen menee joku shipmentti. Ja me tiedetään mitä sinne on menossa. Ja nyt me niinku skannataan näitä viivakoodeja. Ja just se mulla on... Sä menit siihen. Niin mulla on just se viivakoodi skannerissa tällä hetkellä. Hyvä. Et hattuu ketään. Tässä on näitä aineksia, jos haluatte kokka. Mä otin ne. Missä? Sitten tässä on vodka. Eli jos otat tosta viivakoodi. Okei, eli Se on ei laittaa lisää vaikka seuraava. Vodkin Vodka, täällä on joka paikassa vodka. Jep, täällä on ihan vitusti vodkaa tällä kertaa. Miksiköhän täältä ei tuu yhtäkään kaveria mistä? Pekka toi assuutta eikä loppu. Älä mene sinne. Joo, se feide. No sinne kuitenkin. Avne. Niin, mutta luulen, että ne tulee tänne, jos ei johdata ne tänne. Voi olla, mutta ei täällä ole kuin 11 kaveria ulkona ylipäätään. Mä ajattelin, että kävis kokkaan väliin. Joo, okei. Foggy Bottom. Onkohan se Savuisa peräs. mitään muuta kuin sitä vodkaa? Commissioner needs vodka. Dallas vähän cheattaa, kiipeä vaan tosta tolla. Dallas almost did it. Se olisi Cloakkerin näkyy. Niinhän se kuulus. You cannot fuck with me. Okei, nyt me voidaan kokkaa, jos me halutaan. Koketaan ne hetki. Teillä on aineksia. No, mulla on vikaa, että jos te haluatte hakea sullekin, kyllä siellä on kolmannet ainekset vai? Joo, mä avasin 3. Okei, no en mä tiedä, käykää hakemaan, mä kokkaan tän loppuun tosta. No okei. Tuo assu tosiaan feidää vielä koko ajan. Se on niinkin aika matala. Niin, Mihin sä menit? no niin nyt se sinne alas. Ampuu, pärkälä, tuu tänne mä en löydä. Se on siellä alla. Se on vielä. Ei Se on mitään. ton auto edessä, kun siinä on toi vaieri. Jep. Elias tässä on Häh? tähän suuntaan, täällä on se luukku. Kun aika teette niistä väkeä, niin mä kävin hakea se viinissin tuolta ja kiinnitin se tohon autoon, sit sinne I luukkuun. have absolutely no fucking idea what you're talking about. Ei Se on tämmöstä. Mennään Siellä. Kun tos toi naru, niin mä laitoin sen kiinni siihen luukkuun, että mä saatiin se auki. Se oli se lyhyt. Niin jossain näissä on vielä yhdet medot. Täällä on myös 3 aseita, nää vittu bagää näitä laittamista. Lepoinen. Tuut makea aseet. No, joo, no, ei. Joo, tuu vaikka tänne. Ei täällä aineita oo Tekemään kyllä. jotain. On, jossain oli aineita. Cloakkeri. Niitä on aika paljon. Katsotaan saaks Dallas autettua mua yhtään. No niin Cloakkeri kuuluu, mutta se on vissiin enemmän ei ansio. Jep. Tuu oven läppä ja kykee hiilaa kun... Tästä oli vaan liian lähellä. Alun perin tässä pelissä pystyi hiilaa ovia seinän läpi. Ja tampääkee. Niin, ja ottaa back. Oliks täällä jossain niitä aseita? Joo, se suljetuscontainer huoneessa. Yhdessä avoitus. Mä bagittelin niitä, ettei kyyberit vielä. Joo, mä rupeen backittää kuuska. Mä näytän, jos te saatte defendattua sit. Katsotaan. Lukee se ohjeen sieltä. En erikoisemmin. Kertaakaan luin. Ei se oo mitään kauhean vielä yleensä. siellä asteessa. Rakettitiedot. Niin se ei oo mitään rakettitiedettä tosiaankaan, että se on vaan, katsotte vähän, että mitkä niistä purtiloista tai sen näköisiltä, mitkä se ohjaa siinä järjestyksessä. Nyt jos mä nyt ihan väärin muistan, niin se meni Acid Chloride
Eiku acid soda chloride. Siis mitä helvetin paskaa? Ihan kun mun niinku luodit menis vaan läpi noista vitu shieldeistä. Ei se ota ollenkaan osumaan vaikka mä ammun sitä. Mitä vittua? Joo, on hämmentävä. Sitten tulee vertaa kaikkea, mutta ei tule ollenkaan niinku lämmää. Mikäs nipu sulla on? R93. No kyllä se pitää syödä headshotilla. No siis kun mä en ampunut se shieldin läpi, mä ammuin sitä selkää silleen niinku. Siitä se ei tykännyt. No selvästi. Meillä oli tossa tokas päivässä aikaisemmin semmonen ongelma, että meidän kaikki lootit katos. Mut me ei ole ihan varmoja, että johtuuko siitä, että mä etin granaati sinne ja ne räjähtää siinä nykyään vai johtuuko se jostain bugista. Mä saatoin ampua yhdellä headshot ja 2 shield. Joo. Kyllä. Se tarkoittaa sitä, että sä oot edistynyt snipin käsittely. Advanced sniper handle. Niin missä se reset? Se on tosi ylhäällä. Mä näen mitä kyllä sun. No mullakin on tekstuurit vähän vituuks. Eikä se on tommonen kitto. Se on acid mun mielestä ekana. No mä laitan acid. Mä laitoin. Mä laitan. Mut tuolla on vihuja. Häh? Vihuja vähän pihaisesti tulos siis. Ja kloridi on viimeinen, et seuraavaksi on caustic soda, mutta jos teillä on hyvä hetki, niin tulkaa vaikka ottaa moneiden asepäkien kanssa. Cool. Ne painaa jo yhdelle henkilölle. Täällä on Onko siellä alhaalla vielä? Ei oo kaikki on ylhäällä. No tossa. Tarvitsen pikkuhiljaa pizzaa. Niitä on siellä kokkaushuoneessa lisää. Jep. Jos me saatais nää vietyä ne aseet, niin me voitais mennä sinne. Sitten meiltä ei puhuta mitään. Joo. Tän talon takaa katsi mennä, mut sä oot liian pitkälle mennä tässä. Älkää tuffaa. Se vaan totta. Sieltä tulee lässyy. Kans, et sä et pääs niin kätevästi. No mennään taas takakautta. Ai mut tossa on escape, kaikkea voi mennä samaan aikaan. Jep. Menkää heittää, mä seison kauemmin. Noniin. Ja tuolta puolelta ei pääse sinne näkymätön sein. Joo, toi oli itse asiassa tosi niin, että tossa oli näkymätön sein. Varmaan joku ajatteluvirhe niiltä. Parempi kuin ollut. Nyt tarvisi ensin. Nervo. Kloukeri! Jop, se juos vaan mun ohi ihan kylmästi ja jatka sun perään portaat ylös. Mä oon ihan varma, että noissa kloukkereissa on joku funktio, minkä mukaan ne aina lähtee jahtaa jotain. Joo, kyllä. Hostia on kuulemma usein lähtee. Hostilla on vähiten lagia aina. Se kuulostais hyvin epäreilut, jos ne aina hakkais hostia. Onko tonne laitettu vaan yksi aina? Sä laitoit yhden sinne. Kuka ei selkeä. Sit se on se. Jep. Joo, no nyt voidaan kyllä puolustaa päiviä, jos me halutaan. Meillä on 2 täyttä ammobagia, 2 vajaata ammobagia ja 2 täyttä medicbagia. Laita medicbagin läpällä, pistä ikkuna kiinni, sulla on blanksit. Täällä vettä. Täällä vetää ammuksi. Tuo blanketti on kerran. Josta ei voi laittaa toiselta puolelta. Surullista. Surullista. Joo, nyt olisi kloridin vuoro. Aika nopea tää labra. Joo, tuolla on sit sieltä. Super labra. Missä on shielda? Sen lisäksi meillä ei niin hidastamassa meidän vauhtia. No okay, Elias, you're up.
Joku pitää ensin napsia vähän shieldaa suoralta. Se on tosiaan eka tää korkea pultti, toi yksinäinen sininen tonikka ja sen jälkeen toi sininen tonikka, missä on kloriinipullo. Siis mitä? Uudestaan. Et se on ensin tää yksinäinen korkeat sydämi tässä. Joo. Sitten sen jälkeen se on tää sininen tonikka tässä nurkassa. Joo. Ja sitten sen jälkeen se on toi sininen tonikka, missä on kaikkea tavaraa ympärillä. Joo. Et eka tää korkea Niin joo, toi viittaa näihin itemeihin. Kaksi sinistä ja kloriinipullo. Onhan tää kyllä vähän paremman näköinen läpi muutenkin kuin se toinen. Täällä ei oo mitään. Niin. Tää ei oo kasattu hätäisesti pöydälle, eiku hetkinen onhan tää. Joo, tää on se aika hätäseen katsottu, mut Parempi silti. niin. No sen tämäläisiä mafiosa. Jep. Niinhän ne toisetkin kyllä taitaa olla. Tai nyt niin. Vitun venäläiset ja metafiili. Metafiili. Metaamfetamiini. Metafiili. Se on se fiilis. Dowser ympärillä on paljon verta ilmassa. Joo, mä ampunut sitä paljon. So much blood! There's blood in the air. Sitten se olisi kaustisessa on Kaustista. todella kaustista. Tossa ei pitäisi avaa kestää, että otetaan teille jos saa kokattua valmiiksi jälkellä tai escapeillä. Joo. Ilja rikkoo ennätyksen. Fuck. No, totta kai se oli se viimeinen aine sitten, jos kestää vähän pidempään. Ei sen puoleen, me voidaan kyllä sieltäkään lähteä ihan hyvin kesken asfaltin tonne ulos tavallaan overkill. Se pudotti mut katolta. Tai siitä alas. Dark Souls type of shit. Sen lisäksi mulla on ilmeisesti taseri jossa. Cloakeri. Aha. Jee, se Mulla on loppuu ammukset, mä kuolen tää taseri. Siis missä sä oikein olet? Mä oon täällä... Siellä on... No mä olin tulossa ylös, kun se siitä Onko pudotti siellä taas. vihaisen näköisiä vihollisia? Ei näe yhtään mitään. Nurkalla on taseri, sit tossa oli joku shieldi aikaisemmin seisomassa, mut se lähti... Mut on teissä, pelissä on vähän sun varasta. Joo. Pitääks teidän juosta yksi kerrallaan sinne? Tuossa on Cloakeri mun perässä. Taseri alhaalla. Tulkaa nyt for fuck's sake ylös sieltä. Juu. Mua klierasin vähän jätkiä, mut mä jäin... Täällä on bulldozeri ylhäällä, mä en pääse kokkaan. Juu. Ei mitään kiirettä. Missä ne on? Taistelu näyttää jatkuvaa. Tossa. Sisällä huoneessa. Okei, mä otan ammuksia ja tapan kaikki sitten. Väärä peli. Aika itse varma lausunto. Mä vieläkään näe ketä. Joo, se bulldozer on. Okei, no sit tos kloriidi viimeinen aine. Joo, no tässä on ihan vitusti. Tuu sisään. Noniin. Homma hallinnassa. No näissä oli se. Assap feidaa, spavne ei yhtään ulkona 20 jätkää. Jep, meitsi patchaa täällä.
Viha täällä näkyy. Mitä ei ole. Muutenpa taas ole kävellä tää koko matkaa Cloaker. Mä kyllä vieläkin näe sitä Cloakeria. En mäkään. Ei viittis hyppää alas. Mä ammuin sen suoraan. Joo, nyt se kuoli. Mut joo, päästäis olemaan koko matka kyllä kävelettä takaa. Tyhjää. Hei, blankit, mä haluun ne mässä. Joo, ihan chilli. Mulla ei ole vielä väkisin. Ei osaa. Achievement. Oh dear. Ai niin me kokattis olee... Joo, me kokatte kaikki. Varmaan. Okei. Oliko sulla muuten tossa valikossa sama musiikki kuin mulla? Hyvin vaikea tästä näin heittämään. Eli se viikoillinen radiomusa. Joo. Hyvä, koska mä oon ihan laittanut se tohon ruutuun. Kyllä, sillä on jo viitos väliin. Triplänä meillä yläkäri. Ammuksen ja tolleen voi. Jep. Ollaanko me mennäs vaamunkeen vaan? Ei. Vähän sama kuin tässä on lähi. Penthouse. Tänne on aivan vittu helposti eksyä, että kannattaa sille yrittää vähän seuraa. Mutta täälläkin on achievementti siihen, että riitsaa 210 sekunnissa pahiksen huono. Ei varmaan tarvii kaikkea skillejä, mutta... Mä veikkaan riittää, jos sinne juoksisi ihan täysin puku päällä, mut... Musta tuntuu kans, että mä välttämättä haluan ite ottaa pukkuun tän. Lähinnä koska mä oon hosti, niin mä voin vaihtaa sitä. Joo, mä laitan taas hostimusiikit tänne. Ja sit on... Elias varo ylhäällä, niitä on ihan vitusti. Joo, niitä on paljon tekee vahinkoa myös täällä ja mä käyn vessassa. Onko tämä nyt joku aika lähteä vessaan? Me vaan etsitään toi yksi kaveri ja lahdetaan se. Olen palannut. Olet palannut. Ei. No. My beautiful skin. It's gone. Hei pojat, keksitäänkö me tänään jotain tekemistä silleen IRL vai pelataanko me vaan? En mä oikein tiedä, mutta mä oon laatikas sisällä. Jep. Sitten laittaa maskin ääni sen 4 kaveria, jotka pitää ampua. Laita edes maskaa. Kato, tämähän on ihan kuin Hotline. Jep. Vähän kuin Hotline Miami pelas. Paitsi että ei Musat, fuck yeah. Raaltavaa strategisen nautinnollista. Sitten mä löysin ihan vitu jäbät musiikki. Jep. Damn. Mun pitää ehkä
poistaa tästä kaikki muut biisit, paitsi tää ja se opera. Assholes. Venää mun pitää vähän laittaa musaa kovemmin. Saatana, miten nää helppoa eikö? Täällä on kameroita. Ihan vitusti agee, niin jo. Täällä on aika paljonkin kamerat. Saatana umpipäiväistä. Trash asshole. Hei, missä ne rappuista on? Sitten tavallaan se antaa se break. Ootas, ei mun mielestä ole vielä tullut mitään reikiä. Niin jotenkin sä oot kyllä kerrosta. Niin se on. Joo, mutta täällä on savusta, kun mä tapoin just Cloakerin mun edestä. Mä löydän oven. Täällä on portaat ylös. Joo, sieltä. No voit sä juostakin. Jep. Mä yritän tässä tappaa näitä. Kaveri vaan tulee ja painaa ohi. Jep. Tästä kerroksesta täytyy olla Counter-Strike. Komissaari Ekka on fiksuit. Silleen informaatio nämä. Tää mesta näyttää kyllä se meste siltä. Mikä se on? Undercover. Niin näyttää, mutta eikö tää sunkin mielestä ole vähän jotain Undercoveria ja Panic Roomin sekoitusta, kun tossa oli toi eka päivä? Joo, toi eka oli hyvin jännä. Siinä oli paljon kaikkea tollasta. Jep. Se näyttää monelta asioilta. Niinku vapaaehtoisia äsken, että meidän ei tarvitsisi tosiaan koko yhtään väkiä meitä, jos me ei haluttais. Jännäs mestaa joku niinku Russian mabbas hengailee tällaisessa lähiöbuildings. Jep. Löysittekö te jonkun paikan, mistä pääsee ylös, vai ollaanko me kaikki yhtä paljon? Kukaan ei sieltä löytäisi. Voi olla, että se oli joku niistä aikaisesta omista. No mä menin aika aikaisesta ovesta. Sitten tässä tehtävässä on tommoinen samanlainen achievementti kuin just se Panic Roomissa. Täällä pitää riittää se huone 210 sekunnissa. Panic Roomissa pitää löytää Javo jossain puolessa minuutissa. Jep. Mistä Zaves? Täällä on reikä. Täällä on kans kaveri, jossa on pommikin. Mä disarmaan. Niin, mä menisin ihan... Kaveri, jos on pommi kiinni. Jep, siinä. Sai achievement. Jep. No saltaa viimeksi ekaa kertaa yhtä pelattiin. Is there's more snipers somewhere? Shade. Jep. Täällä on ihan satanasti kameroita, mutta on pakko liittyä niinku johonkin, mutta ei voi sitä jatkaa. Sitten tulee vähän hienomassa huoneessa. No joo, okei. Now I understand. Täällä on sitten stipuja vitusti. Joo. Ha, ne tiputti mut heti. Se räjähtää, tulkas pois. It's gonna blow everything massi back. Bulldori. Douseri on oikein elänyt. Joo. Täällä on näitä samoja tauluja.
2 bulldozeria täällä. Okei, mä Tuolla Bowseri, apua. Stunissa. Toinen alhaalla. Alho. Cocaine! Cocaine crazy. Mä laitan medicpackin tänne, et jos me jäädään vaikka tonne, niin viekää ammuksiakin sen. Ja bäget. Nyt tää on tänne kunnon action-mappi. Vittu Fallout. Kevyen kokon. Jep. Sitten mä en tiedä, Omppu sanoi, kun se kävi viimeksi siellä sisällä, että sen tyypillä on semisti hiippaa joka siellä. Joo. Niin mä en sinänsä tiedä paljon sillä hiippaa, mä menin kerran taakselle ja sitten pesis. Alkuun se oli melkein kuollut, se vaan vipesi. Sillä taitaa olla enemmän kuin bulldozer, että sinne ei kannata juosta turvaa, niin kuin mä viimeksi. Jos se parkoneeseen sun. No, mulla olisi tässä niputus. Sillä on myös vihainen ase. Joo, mä saatan drillin täältä. Jätä vaan Jeesus se bagi tonne huoneeseen. Ja sit jos jollain on niitä drilliskejä, niin käykää pistää tuo poran päälle. Joo, mä käyn. Tuolla Inestä taitaa tulla koko. Juu. Snippu saattaa pistää tähteen. Tää tuli kunnon herpaantuminen, kun me oltiin Ompukaa kahdesta juoksemassa. No okei, kyllä tulee aika iso ruutu. Hei, mitä vittua? Nyt palaa. Helikopteri tuli pois sieltä. Tuo drilli ei pysty ohjaa just tällä hetkellä. Kuka tippuu? Dallashan arkkari. Valiko se pankinjohtaja? No kuka näitä laskee? Ai täällä on tommonen. Joo. Semmoisen Nimenomaan tommoinen. overkill. No vitsi tää kai oikein. Dude. Sitten mun pitää käydä laittaa sprinkleri päälle. Täällä on bulldozer. Ja apua. Lähinnä apu. Lähinnä jo apua. Se olisi niin poika. Joo. No niin, sprinkleri pitäis hoitaa tuulet. Mä tapoin se taserin, mä en tiedä miksi sä oot vielä siinä. Oliks toinen taser? Täällä on usein. Toinen siis. Joku vois vähän tehdä täällä siellä, koska mulla on kohta armeija. Siellä on ihan vitusti porukkaa. Ja sieltä tulee cloakeri. Kylläpäs nyt tulee lössä. Mä en usko se, että tonne väkee naatteja taas, kun viimeksi Joo. näitä varmaan räjähti. Don't blow our cocaine, please. Se voi olla myös se napari, joka pistää, paitsi että se ei kyllä yldennyt. Paitsi, että se saattaa yltää sinne, jos joku seisoo siinä vieressä. Silloin viimeksi oli minä. Palaako se ruumissa sinne? Palaako ruumis? Auta mua. Come on Dallas. Ja niinku sillä ressaa mut joku kerta sille, että siinä on sekunti jäljellä, että se vaan lähtee mennä. No. Teekö se taas? Katsotaan. Ei vittu, sä oot Ei nyt se auttaa mua. Se oli hyvin lähellä. Just. Bulldozer. Alhaalla. Joo, meidän pitää mennä porukalla fiction drillille. Joo. Tai no, et sä näköä porukkaa tarvitse sen. Täällä me ollaan kuitenkin piilossa kaikki.
220 sekkaa. Joo. Tin. Kun on undercover lähiökö. Jep. Laitoin toiset ammukset, missä on vaan Sama kaupunki. Tuolla katolla painaa jengejä, ihan kun sota terrorista. Oho, tässäkin on hei joku painting, joka on ihan vittu iso. Niin se laiva vaan. Eikö täällä toisella puolella? Laiva on jossain muuallakin. Joo, lähti. Siisti. Mä otin screenshotin viime. Joo, mä otan kaikesta niinku yleensäkin. Täällä vessassa on kokkeliviiva. No mikäs vessa se oli silloin? jengi. Cloaker. Seinän läpi. Joo, se jäi tohon. New charity goal. Ei kun we have reached charity. No siis. Eli nyt lopettakaa kaikki nopeasti lahjoittaminen. Nimenomaan. Keväisyys. Vai mitä se on? Mä lähdin Doverin metsätykseen. Jep, sieltä se Pystyn just amputtaa toiselta partsilta sitä pää. Jep. Siinä on just sen kokoinen röön. Mut kaikki tietää, että mä oisin tappanut se jossain ettosampusta. Mut tässä pelissä on ehkä jotain mielessä vähän rikkiä. Nykyään mä menen niinku metsästää dozereita erikseen. Silloin kun ykkönen oli olemassa, ne, tai onhan se nyt vieläkin, mutta silloin se oli niinku ainoa peilejä, niin silloin olisi tullut mielenkään lähteä metsästää tai dozeri. Apua, mitä mulle tapahtuu, mä oon teiserissä. Joo, mä vaan sain jonkun osuman siihen. Mä oon samaan aikaan teiserissä flashbackissa, niin ei edes tiedä, saatan. Peli mennyt varsin hektiseksi. Kyllä. Mut jos tän takia me lähdetty tänne siellä, et vissiin nyt ihan alkuun leikki. Pelläin. Black User. Mennään samaan aikaan sinne Ineen, sinne on. Kyllä me saadaan se 300 alas. Se niin lahtaa meidät kaikki siihen vaan sillä sit ollaan sillä lol. Mua kiinnostais, että pystyykö sitä stuunaa. No onks sulla ase myös? Oh. Sitähän me voidaan testata. One way to find out. Ai, testaatko tuohon drillivissä? Se on loistava skill. Kuuluuko tuohon itsestään hajoavaa, ei kun fiksaantuvaa drilliä joku semmonen juttu, että se korjaantuu, jos sä tapat sen poliisi, joka rikkos. Eikö? Ei, siinä on prosentteja. Se teksti. Joo, siis se vaan äsken korjaantui just sillä, kun mä olin 2 kertaa tappanut sen jätkä, joka oli rikkonut sen. To the vault, people. Sitä ei voi tunna. Tappaa, mut Nice. Comrade asshole. Dallas saa hoitaa. note to self, this dude cannot be stunned. Ylähyllyllä massi. Oh, hell no.
tähän tuli helikopteriksi nimen. Joo, mihinköhän se tulee? En mä tiedä, heitä kaikki luutti tohon hyllyyn siksi aika. Massihylly. Joo, jompikumpi pari. Jep. Jos tulee tänne toisella, kutsu katsoa sinne vaan. Vittu kun mun massihylly ei mennyt siihen hyllyyn. Siinä on liikaa stoffi. Sitä lähetä ohi. Haetaan taas näitä helikoptereita. Tää on näitä helikoptereita. Ei saa ottaa kakautta, mä pistän nyt sulle sinne. Siellä olisi aivan helvetisti viimaa. Joo, yksikin siellä vaan. Yksi olisi vielä tuo. Joo, sun takana. Okei, mä voin hakea. Muistat Elias vielä ne päivät, kun tässä pelissä oli ongelma se, että jengi ei osannut heittää tavaroit Rätsin 3. päivä juttu siihen helikopteriin. Kyllähän saa niin syvältä. Jep. Lai kysyttiin, että osaat defusea ne pommit, silloin kysyttiin, että osaat sä heittää väkeä helikopterissa. Four floors. Mutta just tosta suhteellisen helposti backlottiin tuli melkein 11 miljoonaa. Joo. Kuuluuks nyt musiikki tässä? Joo, okei. Eiks se oo hyvä? Mä ilmeisesti kuuntelen samaa musiikkia kuin siinä. Mä en vois olettaa. Muuta. Sä sait 40 tonne. Mutta se oli sentään saatu. Jep.